No niin, moikka taas. Niin, että mä tulin taas tekemään videoa, kuten kaikki varmaan huomaakin. Ja on kiva. Ja sitten huomenna on Loveksin keikka. Ja aion mennä sinne kavereitten kanssa. Totta kai. Joo, tein ton sen takia, koska mä koko ajan hiplaan mun hiuksia. Niin siis tältä mä näytän ilman silmälaseja. Mä en voi enää olla tälleen, koska mä oon tottunut itse tälleen olemaan. Mikä se on? Ummisin. Vähän takaisin. Siivosin tänään huoneen, koska pari kaveria tulee huomenna meille koulun jälkeen. Ja sitten me mennään illalla Loveksin keikalle. Kertaan aika monta kertaa sitä. Ja sitten lauantaina, kuten kaikki varmaan tietää minne mä menen, mutta kertaan nyt uudelleen. Jos joku ei ole katsonut sitä edellistä videoa, aina osoi vaan viimeistä päässä, koska eihän sitä koskaan voi tietää milloin mä lopetan tän. Mutta en mä ainakaan pitkään aikaa vielä. Ehkä. Ja sitten mitäs sitten? Mä ehkä kuvaan siellä Loveksin keikalla, jos hyvä valaistus. Mutta uskon, että mä en pysty kuvaamaan, mutta mä otan kumminkin mun kameran mukaan. Ja sitten huomenna on koulua ja sitten on kolme kässän tuntia. No, mä pääsen sitten tekemään villasukkaa. Se on hyvä juttu. Siis mä näytän nyt minkälaiset nää sivuilta on, kun kaikki varmaan näkee minkälaiset nää on tässä eestä. Mä näytän rumalta ilman silmälaseja, mutta kun mulla on nää silmälasit, niin mä näytän hyviä. Siis nää on niinku tämmöset ihan peruslasit. Paitsi missäs puolella se on? No tuolla on tämmönen kukkakuvia toi mikä nyt onkaan. Ne on vähän likaiset. Linssi ei näy. No niin näköhän se. Ja siis kyllähän pitäisi tietää, että jos ei mitään. Kello on 8:30. Ja mulla on onkos mulla huomenna hissaa? Ei mulla oo. Koska on vaan niinku jotain kässää. Viimeinen tunti oli terveystietoa. Niin, terveystieto. Ei terveystieto, kun kässä ja terveystieto. Ootapa. Onkohan mulla huomenna enkua? On mulla ehkä. Kässä. Terveystieto. Joku jäi puuttumaan.
Kässä. Terroristeita. On niitä 6. Mutta mä meen. Moi moi.